Moro kaikki. Mä oon Tere Sammanlahti ja kun en parempaakaan keksinyt 10 000 YouTube-seuraajan spesiaalijaksoksi, niin ajattelin, että tulenpa luovuttamaan verta. Ja mä oon aika pitkään viivytellyt tämän kanssa se suosikausi ja pienimpänä syynä ei tietysti se, että on aikuisella iällä kehittänyt pienimuotoisen neulakammon ja sen takia en ole verenluovutusta, tai ainakin on silloin ollut helppo keksiä jonkinlainen tekosyy, miksi ei mennä, mutta toinen on myös ihan niin kuin laiskuus. Ja nyt ajattelin, että tämmöisen spesiaalijakson kunniaksi ja muutenkin veren saatavuuden turvaamiseksi, niin aloitan tämmöisen kansalaisaktivismin muodon ja tulin tänne veripalveluun sitten luovuttaa verta ja kannustan tietenkin kaikkia teitäkin tähän ryhtymään. Tämä on uusiutuva luonnonvara tämä veri, mutta sitä tarvitaan tietenkin ihmisten hengen pelastamiseen. On kaikenlaisia onnettomuuksien uhreja, leikkauksissa ja kaikessa muussa tarvitaan verta. Ja mulla taitaa itse asiassa olla sitä nolla veriryhmää, joka sitten on se kaikista paras niin sanotusti luovutettavaksi. Eli se sopii kaikille annettavaksi. Mutta sen pitemmittä puhetta mennään tuonne sisään ja lyö ukkoon piikkiä ja katsotaan, miten homma lähtee rullaamaan. Katsotaan. No, tälleen puheosien alkuun haluan ensin kiittää lämpimästi kaikkia teitä yli 10 000 YouTube-seuraajaani tuolla Facebookin puolella. 10 tonne meni jo jotain aikaa sitten rikki ja Twitterissä lähennellään jo 20 000, mutta on ollut aivan äärimmäisen anteliasta tehdä teille näitä sisältöjä ja mä nautin suunnattomasti niistä kommenteista ja vinkkeistä, kritiikistä, kaikesta muusta, mitä mä teiltä saan ja toivon, että jatkatta jatkossakin tämän meidän loistavan yhteisön ylläpitämistä. Mutta sen pitemmittä puhetta takaisin itse aiheeseen. Ensin vähän nesteytettiin tuossa ja sai syödä, jos halusi. Olin toki hyvin syönyt jo koko päivän aikana, ettei vahingossakaan satu mitään outoja juttuja. Sen jälkeen siirryttiin tuohon ottaa henkilötietoja ja tekemään näitä pakollisia hemoglobiinitestejä ja joku muukin testi tuossa nyt sitten tehtiin tällä putkilolla. Oli miten oli, olo oli koko ajan tervetullut, turvallinen, henkilökunta oli todella ammattitaitoista ja vastaanottavaa. Mulla ei ole oikeastaan mitään erityistä nuristavaa tästä aiheesta, että oli kyllä kerta kaikkiaan miellyttävä kokemus. Ja miltä tämä käden käsinojan asento tuntuu? Oikein miellyttävä, kiitos. Hyvä. Nyt mä laitan tuolta tuon kiristyssiteen. No. Sitten jos sä saat just vähän pidettyä näin, kiitos. Onks vielä hyvä? Oikein hyvä. Hyvä. Hyvä suoni siinä. Sitten. Hyvä suoni, joka ei halua tulla pistetyksi. Niin. Nyt se ei aata. Kyllä, mä löyhän tonni. Ärsyttää ihan hulluna. Mikä tuon tupon, käessä olevan tupon juoni on? Se on semmoinen, että sitten kun me pistetään sulle, niin sitten kun sä sitä puristelet, niin sitten se veri tulee sieltä hyvin. No niin. Siinä. Täytyy puristella niin, että mennään ennätysajassa sitten. Yleensä tähän menee semmoinen keskimäärin 5-9 minuuttia. No ne. Sitten voit pitää käden nyrkissä. Hyvän puristusotteen siellä. Sitten tunne pienen pistoon. Noin. Ei hyvä helvetti, tuota ärsyttävän tuntunut. Se on vähän. Eli sä voit tehdä tämmöstä ja sitten vähän löyhätä ja puristaa ja löyhätä ja puristaa löyhätä. Ihan kun olisi tullut puristettua vähän paljonlaisesti tuossa äsken. Joo, se varmaan menee just kun vähän on, niin tulee semmonen kovempi puristusote sit siihen. No niin, nyt sitten vaan maailmanennätys tahtiin tästä. 4,5 minuuttia, jos pakerrataan. No tuo neulan ärsyttävyyden tunne lieveni aika nopeasti ja ehkä se lohkas pahimman terän myös tuolta mun neula iljetykseltä sitten loppujen lopuksi.
Oikeastaan tuo itse luovutustapahtuma on jokseenkin tylsähkö. Siinä sä nyt oottelet sen aikaa, että se vaadittava, oliko se 430 grammaa verta susta kerätään ja puristelet tuota tuppoa. Ja sen jälkeen homma laitetaan pakettiin, veret lähetetään eteenpäin sitä tarvitseville. Ja mä saan sitten tuossa pikkusen aikaa lepäillä divaanilla tarkkailussa niin, ettei nyt ensi luovuttajalla sitten satu mitään komplikaatioita, tuu pyörtymisiä tai jotain muuta vastaavaa. Ja kun ukosta on laskettu riittävästi verta, niin on hyvä tietysti palkita itsensä reippalla määrällä hevimusiikkia, syömällä ja juomalla runsaasti ja tietysti lähettelemällä muutama someviesti. Ja näikkää on tämä rasti selvitetty. Sain sieltä ensi synnyttäjän lahjaksi tämmöisen kahvilusikan ja hengenpelastajakassi ja kaiken näköistä oli tuplaa ja kaikkea muuta. Noni, moikka vielä, ollaan täällä Pulun kanssa toipumassa. Pulu, niin, on levännyt kovasti koko päivän, kun on ollut niin rankkaa lepää. Aika vähällä tästä nyt sitten loppujen lopuksi päästiin ja ei ole mitään pahoja oloja eikä muita. Tää neula iljetys varmaan vähän helpotti tuossa ja laitan kyllä kalenteriin, menen heti käymään uudestaan kun pystyn. Ja tietysti tärkeintä on käydä luovuttamassa ihan vaan sen takia, että sitä oikeasti tarvitaan tuolla terveydenhuollossa tuota verta ja yhdellä luovutuksella voi auttaa jopa 3 ihmistä ja tietenkin tämä on monelle ihmiselle myös elämän ja kuoleman kysymys, joten tämä on aika oivallinen tämmöinen kansalaisaktivismin muoto. Ja katsotaan, jos jossain vaiheessa jättäkää tuohon alle kommentti, niin voi vaikka perustaa tämmönen terestroika veriryhmä, jonka myötä sitten me kaikki yhdessä ryhmässä saadaan prestiisiä siitä, että me käydään useammin luovuttamassa. Ja erityisesti, jos ootte nolla miinus tai O miinus, mitä se nykyään sanotaankaan veriryhmää, niin erityisesti sitä kannattaa käydä luovuttamassa, koska se sopii sitten kaikille veren saajille. Mutta totta kai oli sun veriryhmä mikä tahansa, niin siellä kannattaa aina käydä. Tämä oli oikein hauska ja miellyttävä kokemus ja tosiaan tuun laittaa kyllä kalenterin itselleni muistutuksen, että muistan käydä sitten jatkossakin ja toivon, että otatte yhteyttä tähän alla näkyviin yhteystietoihin ja kyselette veripalvelun porukalta, jos mikään epäilyttää, käykää siellä veripalvelun kotisivuilla, mikä se nyt sitten olikaan ja se löytyy toki Googlella ja käykää luovuttamassa verta, mutta minä kiitän teitä kaikkia 10 000 YouTube-seuraajaani. Toivottavasti nähdään 20 000 kohdalla sitten mahdollisimman pian, mutta sen pidemmittä puhetta, ei muuta kuin erittäin mukavaa alkavaa kevättä ja palataan tässä piakkoin asialle.